Zeto! Lepo! Zeto! Lepo! Aloukka Saatonen! Kuvittelette me todellakin lähtenyt tuolla naamalla lomille? Ei käy! Zeto! Lepo! Ostakaa hyvä mies deodoranttia! Ei lomille! Zeto! Lepo! Herra luutnantti! Tänään on se aamu, jolloin nolla napsahti. Eikä teidän haamu enää leiju tuvassa. Ryppäämistä luvassa ja herra luutnantti. Päästäkää jo meidät, nolla napsahti. No määräyksenne eivät enää koske meitä. Ei ne koske henkeleitä, perkeleitä, herra luutnantti. Ei me nähdä reservissä, nolla napsahti. Jos nähdään, niin se helvetissä tehdään skappareille. Portit kiinni on ja pysyy. Olen ikuisessa vempassa, jos joku kysyy. Tänään ollaan nollatalossa. Tänään ollaan alikersanttimme kiilalossa. Tänään ollaan, tänään on nolla. Tänään ollaan tukossa, ei oo paskaa tulossa. Tänään on nolla. Aloukas Laihanen! Oletteko te suomalainen sotilas vai jonkin sortin lähidästä karannut arabiterroristi? Sento! Lepo! Onko tuo puska teidän partanne vai joku persialainen mattu? Mitä? Sento! Lepo! Laihanen! Ei lomille! Niin ja korjatkaa tuo punkkanne! Sehän näyttää siltä, että siellä on leegomiehet käyttäis runkkailemassa! Sento! Lepo! Kerran metsällä! Kun kaivoin itselleni kuopan, mietin siinä hetken. Kun nolla tulee sitten, juodaan kuoppa täyteen. Nolla nolla, peli päättyy, ei me olla enää mortteja. Ei skappareiden pelikortteja, ei päivystä. Tämä ukko enää noita, herra etuliite ukkoloita. Eikä kellot soita niin kuin kassulla. Ne soittavat, kun olet runkulla, ne keskeyttää. Kun kerrankin ois aika levyttää ja vitun kellot ammun, jos ne vielä soivat. On kiire odottamaan, silloin liikkuu niin kuin koira. Tänään ollaan nollatalossa. Tänään ollaan alikersanttimme kiirulaulossa. Tänään ollaan, tänään on nolla. Tänään ollaan tukossa, ei oo paskaa tulossa. Tänään on nolla. Aloukas Uinonen, te olette tämän kasarmin naurettavin taistelija. Onko tuo erektio teidän housuissanne iskuyritys? Vai oletteko te Oinonen tuonut laittoman eläimen kasarmialueelle? Tavallisen viikonloman sijasta tänään yön yli kestävä taisteluharjoitus. Varustus täyspakkaus. Aikaa 5 minuuttia, toimikaa! Tänään ollaan nollatalossa. Tänään ollaan alikersanttimme kiirulaulossa. Tänään ollaan, tänään on nolla. Tänään ollaan tukossa, ei oo paskaa tulossa. Tänään on nollaan.